Morjesta kaikille seurun toiselle puolelle. Tervetuloa taas jälleen kerran leffapikkeihin osa 4. Suomi, anteeksi jos näytä vähän rintavalta, mutta olen tällä hetkellä makuasennossa, koska tyllisyys, pyhä ja se, että ei tehdä paljon mitään. Mutta ei muuta kuin lentoon. Ennen sitä, täytyy ilmoitella semmoista, mä poistin eilen yhden aikana Risumiehensä reagointivideon, koska itse Risumies tuli siihen haukkumaan minun pysty, joten poistin videon ja se on tehty, enempää ei siitä. Leffapikkeenä on tämmöisiä leffoja kuin Lento, eli Flight, jossa Denzel Washington näyttelee tämmöistä lentokapteenia, joka saa laskettua koneen kohtuullisesti maan pinnalle onnettomuuden niin kuin seurauksena. Ja sen jälkeen hän tästä ryhdytään niin kuin sitten, kun kaikki on tavallaan ok, hän on sankari, mutta siellä kuitenkin joku kytee, koska hän itse pakeni sitten pois lehdistöltä maatilalle niin sanotusti totuutta. Koska hänen oletetaan olevan niin kuin maatilassa. Ja elokuvan siis vahvin side on just, no totta kai Denzel Washingtonin rooli, mutta Denzel itse on mun mielestä se elokuvassa niin kuin hyvin mukana, ainakin loppukohtauksessa, mikä mun mielestä oikeasti on hyvä niin kuin esimerkki siitä, että pitää niin kuin olla rehellisiä. Niin tykkään sitä elokuvasta valtavasti ja suosittelen teille kanssa, eli Lento. Ja mukana myöskin on Denzel lisäksi, jos en väärin muista, niin ainakaan Lucy Punch, mutta joku toinen taisi olla samankaltainen kuin hän näistä näyttelijöistä brittiläisistä. Ja Don Cheadle ja sitten John Goodman on mukana kanssa, joten suosittelen kahtamaan, eli Lento. Sitten tulee Non-Stop, eli ollaan takaisin siiven päällä. Eli Liam Neeson näyttelee tämmöistä Air Marshalia, eli tämmöinen niin kuin lentokonepoliisi, joka rupeaa saamaan tekstiviestiä, niin kuin joku kräkkää vissi hänen kännykkäänsä, jossa niin kuin, hän niin kuin uhkaa tappaa puolet tästä lentokoneen miehistöstä, vaan muistamme niin kuin sen kaavan mukaan. Mutta se, että kuka siellä koneessa se tappaja, tai se, joka aikoo tehdä tämän tempun, niin se, että onko se pilaa, niin totta kai se ei ole pilaa, mikä elokuva aikana selviää, mutta se, kuka se on, niin se, joka paljastuu tekijäksi, niin se oli mulle vähän semmoinen lievä pettymys, mutta silti mä dikkasin leffassa se, että kun se on koneen sisällä, niin siinä se, niin se jännite oikeasti onkin. Ja sanoin kyllä suoraan, että suosittelen kahto on hyvä. Eli niissä on kuvaksi ihan just niin kuin tasapaksu hyvin tehty, eikä mikään semmoinen, niin kuin, että silleen sortuu mikään yliampumiseen. Suosittelen kahto, vaan on hieno lopu. Sitten mennään veden pinnan alle, eli meinasin ottaa aiheeksi U571, mutta se sai niin paljon paskaa niskaan IMDb:n kautta, ihan, ja myös Leffatykin kautta, niin mä valitsin toisen sukupolven elokuvan, mikä on kieltämättä kaikkien aikojen kehutuimpia suorastaan, niin kuin ehkä parhaimpia, eli Das Boot, eli tämä saksalainen tuotanto vuodelta 1981. Mä näen tämän ekan kerran siis nyt tässä sitten oikeasti Netflixin kautta, ja voin kyllä sanoa, että ne on hienompaa, saatikka tiiviimpää sukellusmenen elokuvan monen vuoteen, sielläkin kun mä näin K-19 Widowmakerin, joka on kanssa hyvä leffa, suhteen kahtoon, mukana Harrison Ford ja Liam Neeson. Niin Das Bootin tarina on vähän semmoinen, että melkein puolet tietää, koska kaikki on sen nähnyt, mutta se mikä mun mielestä leffastakin niin vähän vahvemmin oli se, että ei se, että se on se klaustrofobinen tunnelma siellä, että ne on koko ajan siellä sukellusmenen sisällä, ja sä pelkäät niiden puolesta, niin kuin työtä haluat päästä, niin kuin toivot oikeastaan, että ne selviää sieltä, niin mun mielestä se henkilökemia on tosi hyvä. Etenkin Jürgen Brönnöv
niiden kapteenina on aivan helvetin hyvä. Se on oikeasti äijien äijä. Se ei paljon niin kuin, se ei museerru ja se niin kuin oikeasti pitää niin kuin koko miesten pinnalla oikeasti koko ajan. Se, semmoista mä tykkäsin ihan valtavasti. On ihan on todella komea leffa. Ihan oikeasti on mulla läski, että en mä tiedä. Sitten, niin muuten sen verran tuosta Dasputista, siinä on helvetin upea äänimaailma. Aivan loistavasti rakennettu, missä mä tykkäsin kun leffa aikana ylipäätään. Se on niin kuin hienosti luotu ja ihan arvoisensa titteli on ansainnut, eli kaikkien oikein parhaita sukellusmenen elokuvia ikinä. Pysytään myös vähän toiminnassakin osittain. Eli Red Redemption. Red Redemptionin mä nappasin sen takia valintaa pikiksi tähän, koska nyt on niin kuin vuosi 2016, mutta tämä on aika vanha, eli tämä on vuodelta 2012, olen väärin muista, ellei sitten 2011, koska 2012 tuli Dread. Ja Dreadissa on samankaltainen juoni, tämä perustuu tämä Dread siihen sarjakuvaan 2000 AD-sarjakuviin. Ja Red Redemptionin kaava on samanlainen, mutta tämä on tehty niin kuin ihan eri maassa. Mä en muista, missä helvetissä tämä tehtiin. Joku kuitenkin semmoinen maa, mistä harvaan tulee elokuvia, mutta tämä on oikeasti toiminnan täyttäinen elokuva. Mä yllätyn ihan valtavasti. Niin kuin tässä ei yhtään niin kuin puoliakaan tietokoneefektejä, mutta samanlainen kaava juoni niin kuin Dreadissa, lähes samankaltainen, mutta se, että miten niin kuin taistelukohtaukset on hyödytetty, niin siinä käytetään aika paljon potkuja ja niin kuin, lyöntejä aika paljon hyödyksiä. Se on niin sanotusti niin kuin, vähän niin kuin live action peli, mutta toisessa kaavassa ja oikeasti mä tykkäsin toiminnasta. Ja plussana mä myös lisään Raid Berandalin, mikä on jatko-osa, eli Raid 2. Ja se ilmestyi vuonna 2014. Ja jatko-osassa niin kun mennään sitä, ensimmäisestä osasta niin kun eteenpäin. Ja toiminta muuttuu entistä enemmän brutaalimmaksi, etenkin tämä yksi keittiöstä tapahtuva taistelukohtaus on yksi verisimpiä, mitä mä oon koskaan näin oikeasti. Se on loputon kaamossa kaauksen juhla oikeasti. Mä niin dikkasin siitä. Elikkä Raid Redemption ja Raid Berandal. Laitan nimet kastanne ylös. Sitten tulee Kevin Smith, semmoinen leffa, mitä mä yhdessä vaiheessa menisin ehdottaa kanssa. Mä ajattelin, että ei edes sen väliin. Jos en ole puhunut sitä välttämättä, Tusk. Tusk on kertoo tämmöistä podcastajasta, joka sai tietää, että on tämmöinen vanhempi mieshenkilö, joka on kiinnostunut onko eläinten täytöstä, tai että haluaa niin kuin olla kuin mursu tai jotakin sinne suuntaan. Se liittyy kuitenkin mursuihin, jotenkin sen juttu. Ja se matkustaa Kanadaan, se kertaa tämä podcast, tai jenkkiläinen podcastaja. Ja se menee tämän vanhemman miehen luokse, ja sitten tämä vanhempi mies tuntuu aluksi ihan ok, että se on semmoinen vanha höperoulunen ukkeli, mutta sitten puolessa välissä sitä keskusteluyhteyttä, niin tämä podcastaja pyörtyy ja seuraavan kerran jätänpä kertomatta, mutta sanotaanko, että se on oikeasti yksi elokuvahistorian ehkä oudoimpia muutoksia ikinä, mutta tämä on niin kuin Kevin Smithin leffoista semmoinen, mikä oikeasti jää todella hyvin päähän. Tämä on oikeasti pikkusen niin kuin, tämä on brutaali, mutta ei sana siinä mielessä, niin kuin, että se niin kuin ei paljon verta näyttää tälleen, mutta tämä on oikeasti tuskallisesti brutaalin näköinen elokuva. Tämä on niin kuin älyttömän hölmön näköinen elokuva. Mutta silti Kevin Smithin niin sanotusti tästä uudesta Kanada-trilogiasta aloitettuna tosi hyvin tehty. Jouka Housers, tuskin jälkeen tulee Jouka Housers, missä Johnny Deppin ja Kevin Smithin tyttärit näyttävät tämmöisiä myymäläapulaisia, jotka joutuvat taistelemaan niin kuin tämmöisiä natsimakkaroita vastaan. Joo, en keksinyt tätä, tämä on tapahtunut oikeasti. Mä oon itse leffaa innolla ja tämä fuppasi ihan totaalisesti. Kukaan ei tästä edes digannutkaan. Ja mä ajattelin ihan, että kun se ilmestyy nettiin tai ihan mihin tahansa, niin mä haluan nähdä se leffa oikeasti. Ja trilogian päättää kuulemma leffa nimeltä Moose Jaws,
mikä on Kevin Smithin mukaan 95%, anteeksi 75% uskollinen alkuperäisen idealle, mutta siinä on hirvi. Hirvi on se pahin siinä. Pahis. Tuskissa näyttelee Justin Long. Mä en tiedä, että Justin Long on tuttu melkeinpä, jos mä ootin nähnyt vaikka Jack and Miri puuhaa porno, tai sitten vaikkapa no vähän tämmöisen niin kuin teinikomedioita. Ja sitten mukana on tuo Haley Joel Osment, eli kuudensaistin poika, hyvässä roolissa hänkin. Ja Michael Parks näyttelee tätä murskuihailijaa. Tämä kaveri on ihan seko, mutta tosi hyvä näyttelijä. Ja myöskin yksi hyvä Kevin Smithin leffa, mikä mä voisin kahden tässä heittää mukaan, on Red State. Mutta mä kerron sitä vähän myöhemmistä leffasta, mutta mä haluan kuitenkin tuoda sekin tuohon listalle mukaan. Ja sitten viimeisenä on tämmöinen vähän kummallinen elokuva, mistä mä menisin kanssa puhua aiheellisesti, mutta ajatellaan tässä leffapikiksi, eli semmoinen kuin Kaistapäden kaupunki, eli Nothing But Loose, muistaakseni. Ja se kertoo Chevy Chasein esittämästä kaverista, joka ystävällisesti sovittautuu kuskaamaan Demi Mooren ajattelevan naisen Atlantaan. Ja mukaan ympäytyy kaksi, taisi olla vissiin Chevy Chasein asuntolassa asuvien ystävät lähden kanssa mukaiseen reissulle. Ja ne päätyy tämmöiselle kummaiselle kiertotielle, mistä ne menee tämmöiseen vanhaan kaivoskaupunkiin. Ja jostakin tilanteesta he pidätettiin ja he joutuvat tämmöiseen yölliseen oikeudenkäyntiin. Ja sen jälkeen, mä en tämän leffan sanoa, mutta sen, mitä tapahtuu sen jälkeen, mutta mä sanon kolme asiaa, mikä ilmestyy elokuvan aikana. Kaksi semmoista ylikasvuista lasta semmoisessa aikuisten meidän rooleissa. Don't ask. Sitten semmoinen lihanjauhontakone, joka on tarkoitettu syyllisiä varten. Ja sitten, jos niin kuin nopeasti sanotaan, niin siinä on yksi legendaarisimmista huoneelokuvien kohtauksista, mitä kovin moni ei muistakaan, mutta tämä tuomarihenkilö tästä elokuvasta, niin yhdessä kohtaa, kun se jotain perunamuussia tai jotain ruokaa, niin sen nenän päähän jäädyttää perunamuussia. Ja sitten kuvakulma, kun kääntyy, Demi Moore kahtoo sen suuntaan, niin näyttää, kun sillä olisi penis nenässä. Se on yksi klassisesti hauskaa kohtauksia ikinä, millä mä repeisin totaalisesti. Voi helvetti. Mukana Chevy Chase ja Demi Mooren lisäksi on John Candy tuplaroolissa. Hänen ehkä viimeisimpiä roolejaan. Dan Aykroyd näyttelee kans tuplarooli. Hän on yksi niistä aikuisista vauvoista. Ja sitten hän on tää kylä tuomari, jolla on se penisten. Tämä on oikeasti yksi oudompia elokuvia siinä mielessä, koska mä ensimmäistä kertaa kun kuulin tästä elokuvasta, niin mä en halunnut missään nimessä olla sille, että mä haluan katsoa tätä, mutta mä rupesin katsomaan, että tämä tuntui niin oudolta moneen vuoteen, mitä mä oon nähnyt. Tässä tunnelma on silleen, että tämä tunnelma yritti hakea tämä nyt olla jollakin tavalla vähän satiirikin, mutta komediassa tämä on todellakin feili, mutta siinä on oikeasti legendaarisia kohtauksia. Ja Chevy Chase pelaa ihan oikeasti hyvin yhteen Demi Moore ja muiden kanssa, mutta vähän taas vaikuttaa siltä, että hän ei tiedä mitä tekee, vaan hän vaan näyttelee sen. Ja se tähän, mikä tämä elokuva liittyy yksi juttu vielä, niin Dan Aykroyd joutuu tämmöisen tilanteeseen aikanaan ja hän päätti luoda sitä oman version. Eli hän joutuu oikeasti tämmöiseen niin kuin yöoikeuden eteen. Ja muistan, kun se pääsi aamulla takaisin pois sieltä, niin tämä IMDb:stä tuli tietoa, niin se oli oikeasti aika kiehtovaa. Ja tämmöisiä leffapiikkejä, eli jos nyt ihan saatte niitä käydä tutkaa, niin mä suostuin vastaan. Anime-videolle iso kiitos, koska kun mä tein sen, niin esimerkiksi niin kuin Slavepi tuli antaa mulle ehdotuksia hirveän määrän. Kiitos!
Nyt mä voin sanoa, että yö ainakaan ei ollut turhaa valvomista. Eli otin ylös suuntaan niitä tietoja, mitä mä voisin katsoa. Ja kiitos Janita L. Laitoi mulle kanssa miessäkin ehdotuksia. Dikkaan siitä ja muitakin kanssa. Lisää saa laitella. Mä koitan jonkun kuukauden aikana ympätä niitä, että mä voisin alkaa katsoa niitä. Mutta se, että jos mä rupean seuraamaan anime-sarjaa, niin mun pitää käyttää siihen hyvin aikaa, että mä pääsen myös niihin imuusten kanssa. En mulla sen kummosempaa. Ensi viikko on aika lailla vielä auki, mitä mä teen, mutta mitä luultavammin teen varmaan videoita, mutta toivon mukaan en tässä asennossa. Mä näytän sitä, kun mä olisin Kate Winslet Titanicissa. Draw me like your friend's beauties. Mä en todellakaan rapi mun paita tässä vaiheessa irti, mutta you never know. Mutta kuitenkin tämmöisiä leffa pitkää tälle päivälle. Ensi viikolla jotakin. Saa laittaa toiveitakin, mitä tulee. Jotenka oikein hyvää sunnuntaita kaikille. Laiskutelkaa, nauttikaa. Ei tehkää jotain, mitä te haluatte, mutta minä laiskuttelen. Mä rupean saamaan Netflixistä elokuvia. Moi.